Morjesta. Tänään pikku välähdys meidän firman historiasta, eli Kristillisen kirjeen ja musiikin kustannuksessa. Huomaat varmaan tuossa komeen kyltin elämänevästä vuodesta 1994. Ja se liittyy meidän ykköskirjaan, eli kirjojen kirjaan, Raamattu. Nimittäin tämä firma aloitti toimintansa vuonna 1994, ja semmoinen isompi loikka liikkeelle tapahtui sitten vuonna 1996. Ja se tapahtui sillä lailla, mä olin itse silloin ihan pikku poika, iskä on tämän mulle kertonut, mutta nyt mä jaan sen sulle. Niin me asuttiin tuolla Karkkilassa, Suomen makeimmassa paikassa, ja muutamia kirjoja oli vasta liikenteessä, mitä sitten enemmän välitettiin. Ja siihen aikaan oli semmoinen tilanne, että vanhan käännöksen, eli 3338 raamattua, saarnaajamallina ei ollut saatavilla ollenkaan. Ja mitä se saarnaajamalli tarkoittaa, niin otan tämän raamatun auki, niin se tarkoittaa tätä, että tämä on ihan keskikokoisen raamatun teksti, mutta saarnaajamallissa on tämmöinen isompi marginaali, mihin saa laitettua sitten muistiinpanoja oman raamattuun. Ja tätä ei ollut ollenkaan saatavilla. Ja me oltiin ihan pieni aloitteleva kustantamo silloin, ja iskä teki siinä lapiohommia pihalla ja mietti ja rukoili tätä asiaa, ja yhtäkkiä kesken lapiosavotan, niin iskä koki voimakkaasti, että Jumala puhui sydämeen, että Tapani, sä teet sen. Ja iskä säpsähti ja ajatteli, että ei hyvänen aika, että ei hänellä ole rahaa eikä resursseja eikä kontaktia eikä mahdollisuuksia tehdä, koska se on taloudellisesti tosi iso satsaus. Silloin elettiin vielä markka-aikaa, ja tämmöisen raamatun hinta oli silloin markka-aikana noin 600. Ja tämä on siis huonekalu nahkaa, nämä kannet, ja nämä sidotaan käsin kiinni. Puhumattakaan sitten tästä itse tekstistä, kun se kustannetaan ja painetaan, niin kuin tiedät, raamatussa on 1000 sivua. Ja iskä koki kuitenkin, että hän on tämän Jumalalta saanut, niin hän laittoi semmoisen merkin. Eli merkki tarkoittaa sitä, että kun laittaa Jumalalle merkin, niin jos se toteutuu, niin tämä ajatus on Jumalasta ja mä uskallan mennä eteenpäin. Jos se taas ei toteudu, niin tämä oli vaan mun oma ajatus ja on hyvä pysähtyä. Ja se merkki oli se, että iskä laitto Ristinvoittolehteen ilmoituksen, että kustannetaan saarnaaja raamattu 33-38 käännöksen mukainen. Ja hän oli antanut Jumalalle tämmöisen määrän, että jos 300 ihmistä löytyy, jotka on valmiit maksamaan sen etukäteen. Eli 600 markkaa maksaa etukäteen iskälle, 300 ihmistä on se minimi, niin siitä saadaan riittävä pesämuna, että voidaan lähteä liikkeelle tähän isoon hankkeeseen. Ja niin tapahtui, että löytyi vähän reilu 300 ihmistä, jotka tuon yhden ilmoituksen perusteella ilmoittautu mukaan ja oli valmiit maksamaan sen etukäteen. Ja siitä saatiin pieni pääoma. Ja lopun sitten iskä otti lainaa, ja näin kuulin, että meidän rakas kotipaikka, omakotitalo oli sitten vakuutena, että homma toimii. Mutta Jumalahan pitää huolen siitä, että hänen sanansa leviää. Ja vuonna 1996 niin tämä saarna ja raamattu tuli markkinoille, ja mulla on nyt tässä se versio käsissä. Ja miksi tämä on mulle aivan erityisen rakas? On se, että mä tulin itse uskoon 2001 joulukuussa. Ja ihan eka raamattu, minkä mä ostin, on nimenomaan tämä raamattu, joka mulla on nyt tässä kädessä. Ja tämä oli silloin jo loppuun myyty. Se oli niin suosittu. Ja mä muistan, iskä sanoi mulle, että voi olla, että vielä jostain halpahallista voi löytyä, koska halpahalli välittää edelleen kristillistä kirjallisuutta ja raamattuja. Ja mä muistan, kun mä rukoilin nuorena uskovana, että Jeesus, auta niin, että voisi olla tällainen raamattu vielä Pietasaaren halpahallissa, kun mä menen katsomaan. Ja mä kävelen sinne hyllylle ja selaan niitä kirjoja läpi ja tuotteita ja sieltä löytyy vielä yksi, nimenomaan tämä saarnaaja raamattu. Ja mä iloissani otan sen käsiin ja meen kassalle. Ja tää on ihan ensimmäinen raamattu, minkä mä oon omin pikkukätösin ostanut ja maksan. Ja tätä mä käytin vuosia ja tää on mulle todella rakas. Eli tää on ilmestynyt vuonna 1996. Mutta kun katsot tätä fonttia, niin sä huomaat, että siinä on tää sama vanha fontti, mikä on ollut vuosikymmeniä. Mut sitten, kun mennään eteenpäin, tullaan vuoteen 2006, niin tässä on sama vanhan käännöksen raamattu, edelleen huonekalu nahkaa,
todella komeilla kultausteksteillä, 10 käskyä tauluilla, parilla merkkinauhalla. Ja kun sä aukaset tän, niin sä huomaat, että tämä teksti on paljon enemmän tätä päivää. Ja huomaat, että myös tekstikoko on vähän isompi ja marginaali vastaavasti pienempi. Ton edellä mainitun raamatun jälkeen tuli toive, että olisi vähän isommalla tekstillä, mutta ei haluttu kuitenkaan menettää sitä palstatilaa tuolla reunalla, mihin on hyvä tehdä muistiinpanoja. Ja tämä layoutti, tämä ulkoasu, niin on todella hyvä ja toimii tänäkin päivänä. Valitettavasti tämä on ollut jo vuosia loppuun myyty ja tätä raamattua ei ole enää saamaksissa. Mutta nyt kun me hypätään 10 vuotta eteenpäin, eli vuoteen 2016, niin tässä on mun viimeisin raamattu ja tätä painettiin pari eri versioa. Eli tässä palattiin siihen vanhaan toiveeseen, että olisi keskikokoisen raamatun teksti, mutta marginaali olisi niin kuin vanhassa saarnaajaraamatussa. Ja se on nimenomaan tässä. Ja tässä on ihan uutuutena se, että nyt kun sä aukaset, mä haluan vaikka aukaista galattalaiskirjeen, niin se aukeaa totta kai ihan oikeasta kohdasta. Mutta kun mä otan yhden sivun taaksepäin, niin raamattuhan on pieni kirjasto. Raamatussa on 66 kirjaa. Niin jokaisesta raamatun kirjasta on oma pieni esittely, introduction, sen pääsisällöstä ja pääsanomasta, kuka sen on kirjoittanut, kelle se on alkuperäisesti kirjoitettu ja minä vuonna se on kirjoitettu. Ja tämä auttaa jokaista raamatun lukijaa, tämä pikku johdanto jokaisesta 66 kirjasta kulkee tosi kivasti mukana. Plus sitten, että karttaosio on uusittu ja se on tosi toimiva ja selkeä. Raamatun paikat löytyy täältä upeilla värikuvakartoilla ja karttoja on kaiken kaikkiaan täällä 15. Ja tämä raamattu ilmestyi vuonna 2016, eli 4 vuotta sitten. Ja tästä löytyy mallina myös, niin kuin mainitsin, toivet ja toiset toivoo, että se olisi enemmän marginaalitilaa ja riittää se keskikokoisen raamatun tekstikoko. Mutta sitten toiset toivoo, että se teksti olisi mahdollisimman iso. Niin tässä on sitten ihan sama raamattu, mutta isolla tekstillä. Ja marginaalitilaa ei juurikaan ole, mutta teksti on aivan mahtava. Ja niin kuin huomaat tuon fontin, niin se on tätä päivää. Se ottaa kivasti silmää ja sitä on tosi kiva lukea. Ja näitä malleja löytyy vielä eri moisina, eli kannattaa tutustua ja pysyä elämänevästä kanavalla. Ja lue hei kirjojen kirjaa, Jumalan kirjaa, Raamattua. Siunausta sun päivää. Moi moi!